Talviliikunnassa kannattaa muistaa kaksi asiaa, nimittäin turvallisuus ja mukavuus. Ja Icepack Speed on niitä molempia. Se on puolikorkea varsi, pitää nilkan hyvin tukevana. Toisaalta pohja on hyvin rullaava ja tää toimii vähän vauhdikkaampaakin kävelylenkkeilyä. Fleecevuori ja täysin vettä pitävät materiaalit, niin jalat pysyy lämpimänä tonne -20 asti ihan täydellisesti ja sukat kuivina. Sitten päästään tämän koko homman pihviin, nimittäin älynastat. 16 kappaletta hiiliteräsnastoja ja ne toimii silleen, että kun sä menet kovemmalle alustalle, kuten asfaltille tai kalliolle, niin tää nasta painuu tänne pohjan sisään ja pito tulee tuosta ympäröivästä kumista. Sitten sä menet lumelle, jäälle tai vaikka märille pitkospuille, niin nasta pureutuu alustaan ja pito on silloin täydellinen. Mukava, lämmin, täydellinen pito, tosi monipuolinen talvikenkä moneen erilaiseen käyttöön ja kunnon pito on nasta juttu.